Joo, hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa virtuaalisille koulutusalasafareille. Minun nimeni on Irja Palo ja työskentelen Lappialla hankepalveluissa Silta siirtymät maahanmuuttajien urapoluilla hankkeessa. Jatkamme tässä vielä syksyn aikana keväällä hankeyhteistyönä aloitettuja ammattiopiston Lappian alaesittelyitä. Esittelyt antavat hyvää tietoa alasta, alalla opiskelusta ja työmahdollisuuksista. Alaesittelyitä koordinoivat Silta-hankkeen lisäksi JOOK, jatkuvan oppimisen ja osaamisen kehittämishanke, ja ÄRM, Kemi-Tornion äkillisen rakennemuutoksen kehittämishanke. Alaesittelyt kestää noin 20 minuuttia, sen jälkeen on aikaa esittää kysymyksiä, jos tulee mieleen. Ja myös chat-kenttään voi laittaa kysymyksiä. Ja tänään esittelyvuorossa on kaivosala ja sähkö- ja automaatioala. Kaivosalan esittelee meille osaamisalaa vastaava päätoiminen tuntiopettaja Markku Kasala. Ja sähkö- ja automaatioalasta kertoo päätoiminen tuntiopettaja Tuomas Kariniemi. Tästä pitemmittä puheitta, niin Markku, voit aloittaa, ole hyvä. No niin, nyt pitäisi näkyä. Ja no niin, kaivosalaan. Ja kaivosalan perustutkinnosta, eli tosiaan minun nimi on Markku Kasala. Ja toimin tässä kaivosalan osaamisalan vastaavana Torniossa. Ja kerrotaan vähän tästä kaivosalan perustutkinnossa. Eli meillähän on Torniossa noin 87 opiskelijaa. Tällä hetkellä ollaan toimittu jo aika kauan aikaa. Itse olen ollut talossa 11 vuotta ja 12 vuosi lähtee. Ja kaivosala on aika paljonkin, voisi sanoa, että kehittynyt myös niin osaamisalana tässä lappialaisen aikana. Ja niinhän se on kehittynyt myös niin Lapissa ja tällä meidän lähialueillakin. Ja kaivosala on aika semmoinen ollut tässä viimeiset 10 vuotta niin aika paljon tulijoita, varsinkin nuorisoasteella. Ja meillähän on tässä kaivosalan sisällä niin kaksi osaamisalaa ja tutkinnon osathan on muuttunut tai tämä tutkinto on muuttunut, voisi sanoa, että viimeisen 5 vuoden aikana, niin olisikohan varmaan 3 kertaa, että se oli pitkän aikaa muuttumattomana, mutta aina on tullut semmoisia pieniä viilauksia sitten opetushallitukselta. Enemmän vähän ehkä nykyinen tutkinto palvelee semmoisia erilaisia teollisuuden hankkijoita ja voi sitten vähän erikoistua erilaisille rikastusia kaivostyön erikoisalalle, koska kaivosalahan on monestikin semmoinen aika poikkitieteellinen ala, että voisi sanoa, että tässä on niin kuin maanrakennusta, räjäytystä, prosessitekniikkaa, rikastusta, malminetsintää, eli voisi ehkä parhaiten kuvaa vähän tämmöinen niin kuin maanrakennuksen ja prosessitekniikan ja kunnossapion tämmöinen niin kuin poikkitieteellinen, eli työtehtävät voi olla aika monenlaisia. Mutta pääsääntöisesti niin kaivostyön osaamisalalla, niin jos valitte niin kuin louhintaa ja panostusta ja kaivosvarustelua, niin se voi tietenkin erikoistua valintansa mukaan louhintaporaukseen, louheen käsittelyyn ja kuljetukseen. Ja sitten paljon tämmöisiä kaivosten varustelutöitä, tehdään peräänajotunneleita, vetään ilmaletkua, kaikkia tämmöisiä kaivoksessa aika paljon valmistelevia kaikkia semmoisia aputöitä ennen kuin se varsinainen louhinta pystytään tekemään ja myös kunnossapitoa. Sitten kaivokset täytyy myös lujittaa verkotuksilla ja sekin on semmoinen oma ammatin alaan. Ja sitten on myös näitä kuljetukset, eli myös tähän kaivosalan perustutkintoon liittyy kuljetusalan perustason ammattipätevyys ja maa-ainesten kuljetus maantieliikenteessä. Ja nämä tulee sitten niin kuin suoraan opetettaan tuosta logistiikan puolelta Kemistä meillä. Eli ne on oppilaat, jotka on halunnut käydä nämä kaksi osaamisalaa, niin
niin on käynyt sitten Kemissä suorittamassa ne, että myös kaivoksilla on paljon tätä maa-aineksen kuljetusta, mutta nehän on monesti semmoisia niin kuin yksityisiä alueita, että siellä ei välttämättä vaadita muuta kuin C-kortti, jos ei jää sitten kaivoksen ulkopuolella näitä. Sekin on niin kuin hyvä tietää koulutusta valittaessa. No sitten rikastuksen osaamisala. Se on pääsääntöisesti perustunut niin kuin hienonnusprosesseihin, käynnissäpitoon, rikastusprosessin ohjaukseen ja tämmöiseen niin kuin automatioon. Eli tätä voisi sanoa, niin kuin, että tämä on aika pitkälti prosessitekniikkaa ja yksikköprosessien vesien käsittelyä sekä kemiallista prosessitekniikkaa. Ja meillähän niin kuin kaivosalan työpaikat, voisi sanoa, että ne on aika monen kirjavat. Eli meillä on teollisuudesta on tietenkin lähialueilla on Outokumpu, Kemin kaivos, mutta myös ihan Kevitsaa ja Kittilän kultakaivosta, Sotkamo Silver. Ja sitten on myös maanrakennusalat, varsinkin louhinnassa ja panostamisessa, niin ihan Skanska. Kaikki tämmöiset maanrakennus, vaikka esimerkkinä tehdään jotakin moottoritietä ja tarvii kalliota räjäyttää siinä, niin oppilaita on ollut sitten siellä myös töissä, että se kaivosala kattaa myös niin sanotusti maanrakennustakin. No meillähän on tällä hetkellä sillä, että meillä on tänä vuonna aloittaneita yksi luokallinen nuoria ja sitten on yksi luokallinen aikuisopiskelijoita. Ja aikuisopiskelijoillahan se yleensä nuorillahan se kestää sen 3 vuotta perustutkinto ja monesti siinä se pitää olla se 18 vuoden ikä, että pääsee myös työharjoitteluun tuonne teollisuuden alalle, että nämä tavallaan työturvallisuusnormit täyttyy sitten sen iän puolesta. Toki paikasta riippuen voi olla myös harjoittelussa alle 18-vuotiaskin. Mutta aikuisilla on monestikin saattaa olla, että he ovat olleet jo esimerkiksi kaivoksilla töissä ja haluaa tulla sitten tavallaan päivittämään osaamista ja tietopohjaa. Ja aikuisopiskelijoiltahan sillä on erilailla, että heiltähän vaadittaa, että he myös hankkii itse tämän työharjoittelupaikan. Ja monesti ne onkin sillä, että ne on ollut työelämässä jo pitempään, tai sitten on ihan totaalisesti alanvaihtajia, että ei meillä, sanotaanko, että puolet on ainakin semmoisia, joilla ei ole aikaisemmasta kaivosalasta yhtään kokemusta. Saattaa olla laboratoriota, sairaanhoitajia, ihan alasta riippumatta, niin on aika iso se hakuhaitari. Ja silloin on yleensä tavallisen, niin on 2 vuotta, vähän parempia 2 vuotta on se valmistumisaika sitten aikuisella. Saavat hyväksi luet näistä yleisaineista ja sitten edellisistä tutkinnoista. Tässä on kuva meidän rikastustekniikan labrasta koulusta. Siinä on tuommoinen murskain järjestelmä, se on 2005 vuonna tehty ja sitten meillä on spiraalirikastamo ja sitten on pieni kuulamylly ja tankomylly ja voidaan vaahottaakin ja sitten on tämmöinen painovoimaerotin eli tärypöytä ja me ollaan koitettu tänne koulun labraan sitten kerätä semmoisia prosesseja, mitä meillä myös Lapin kaivoksella on, eli me voidaan käydä niitä yksilöprosessia kunnossapion tasolla automaatiota niin ihan prosessikohtaisesti läpi ja katsoa, että miten ne laitteet sitten toimii. Tässä on vähän kaivostyöntekijän näitä tehtäviä, eli meillä on myös niin kuin simulaattoreilla valmennetta. Meillähän ei semmoista kaivostyöntekijälle niin kuin koneita ja omaa mitään laitteistoa ole, minikaivinkone ja sitten on nämä simulaattorit. Meillä on kaivinkonesimulaattoreilla, millä opetellaan ihan niin kuin kaivinkoneen ihan perustoiminnot ja sitten on tämmöinen avolouhosporasimulaattori, pyöräkonesimulaattori ja sitten meillä on vielä semmoinen maanalainen vaakasuuntainen porasimulaattori, millä maanalaista tunnelia tehdään. Eli ne on semmoisia laitteita, että niissähän ei oikeastaan voi harjoitella muuta kuin siellä työpaikalla, että harvassa paikassa on semmoista niin sanottua opetuskaivosta, eli se on opinnot on
pääsääntöisesti teoria ja sitten työssäoppimispaikoilla perehyttää siihen vehkeisiin ja niihin laitteisiin, mitä sitten pystytään, että teoriapuoli voidaan käydä tässä läpi näillä simulaattoreilla. No sitten meillä on rikastustekniikassa, niin käsitellään oikeastaan näitä neljää paikallisesti, eli hienonnustekniikkaa, rikastustekniikkaa, kunnossapito ja automaatio. Tässä on kuva meidän rikastustekniikan labrasta, eli sillä voidaan tehdä ihan perinteisiä kiviaineskokkeita, kuulamyllytestejä, seula-analyysejä. Sitten meillä on koulussa myös XRF-laitteisto, eli voidaan tehdä ihan kemiallisiakin analyysejä, voidaan tehdä kivilaadulle ja mitä ne sisältää, ja ollaan jonkun verran pienimuotoisesti tehtykin aina tutkimuksia joillekin pienille kaivosfirmoille. Ja oikeastaan oppikirjoista käytetään eniten tämä Juhani Pihkalan prosessitekniikan yksikköprosessit. Tätä on aika pitkälle myös niin kuin prosessiteollisuudessa käytetty. Ja sitten louhintapuolella käyttää tätä kaivos- ja louhintatekniikkaa. Ja tässähän on aika materiaali on ollut pitkään, voisi sanoa, että muuttumattomana on pysynyt ihan tuolta opiskeluajoista asti, että prosessitekniikan nämä yksilöprosessit niin on ollut aika pitkään, että se automaatiotekniikka on ainoa semmoinen, mikä on niin kuin muuttuva tekijä ja on kehittynyt. Ja analyysiikka, että laboratorioanalyysit on kehittynyt käytännössä kaikkein eniten tässä viimeisen 20-30 vuoden aikana. No sitten meillä on myös oleellisena osana on vesien käsittely. Meillä on tuommoinen vesiprosessijärjestelmä myös, millä voidaan siinä on niin kuin kunnallistekniikan vesien käsittely, miten on niin kuin yksikköprosessitasolla ja niitä voidaan käydä läpi ihan teoriassa ja tämmöisellä pienellä labralaitteistolla. Siinä on myös kuva meidän koulun minikaivinkoneesta, että sillä lähinnä saapii semmoiset perusteet opeteltua, että miten kaivinkonetta ajetaan. No sitten semmoisia tutkinnon osia, mitä me ollaan yksittäisinä tutkinnon osina ulospäin myyty. Eli jos on, sanotaanko vaikka, että on prosessitekniikan tutkinnon käynyt ja haluaa suorittaa jonkun tutkinnon osan, niin ehdottomasti suosituin meillä on ollut tämä panostajakurssi. Eli panostajan kurssihan on käytännössä ollut, joka toimii niin kuin ihan tekee sitä fyysistä räjähdysaineiden panostamista. Tämä on lakisääteinen tukesin määrittelemänä, se kestää sen 8 viikkoa. Meillä käy joka vuosi myös teollisuudesta, käypi tällä kurssilla, se järjestetään helmikuun alusta alkaa ja kestää sinne maaliskuun loppuun. Ja niin sitten siinä ulkopuolinen kuulustelija käypi kuuluttelemassa sen tutkinnon, että se pitää tietyllä määrällä läpäistä ja sitten on mahdollista saada, jos työkokemus täyttyy, eli tähän vaihtaa se puolen vuoden työkokemus itse siellä räjäytystöissä, niin sitten saa ne panostajan paperit. Mutta tämä soveltuu ainoastaan, täytyy sanoa, että pitää olla niin kuin puhas rikosrekisteri, ei saa olla oikeastaan minkäännäköistä merkintää, koska räjäytysaineiden kanssa työskennellään, niin monestikin kaivosalalla nämä työtehtävät, niin ne on monesti sitten poissulkevia tekijöitä, jos on joku rikosrekisterin merkintä. Siinä tehdään aina laajempi turvallisuusselvitys. Sen jälkeen jatko-opintoihin, mitä meidän alalta oikeastaan on vanhoja opiskelijoille haastatellut, niin on mennyt opiskelemaan Oulu Mining Schoolin geologiaa tai sitten ihan kaivosinsinööriksi. Koneinsinööriopinnot Kemissä, heillä on myös tämmöinen kaivokseen suuntautuva alas. Sitten on tämmöisiä kaivosesimieskursseja järjestetty. Nykyään ei semmoista niin kuin työjohtotason koulutusta oikein ole, niin siellä on semmoisia kaivosesimieskursseja on järjestetty niin kuin tietyissä työpaikoissa ja niistä on tullut sitten esimiehiä, mutta ne ei ole ollut varsinaisia tutkintoja, että ne on sitten otettu ihan perusteekin. Tai voisi sanoa, että ne on ehkä ollut semmoisia ammattitutkintoja tai jotakin erikoisammattitutkintoja. No kielitaitovaatimuksista, niin tietenkin me vaaditaan, että puhuu hyvää suomen kieltä. Siinä mielessä, että ei tule väärinymmärryksen riskiä varsinkaan näissä
louhintapuolen hommissa, se on ihan turvallisuusvaatimus. Ja sitten semmoisia niin kuin terveydellisiä asioita, niin parsivia tekijä kaivoksissa on, että jos on astmaa tai allergista ihottumaa, tampaikan kammoa, niin ne on lähinnä semmoisia, mitkä saattaa sitten estää uran kaivoksissa. Yleensähän ne on kosteita, siellä sitä ei pölyä ole, mutta ehkä se on enemmän siellä rikastamoilla ja semmoisina niin kuin hajapäästöinä ilmenee. Joo, tämmöinen lyhykäisyydessään. Jos multa jäi jotakin kertomatta, niin olkaa hyvää ja saatte esittää kysymyksiä. Me voin tässä vastailla niin kauan aikaa, kun Irja sanoo, että nyt riittää ja mennään eteenpäin. Kiitos Markku, oli kyllä tosi monipuolinen ja kattava esitys. Että heräskö vielä kysymyksiä lisäksi tästä kuulijoilla? Jos ei muuta, niin kiitoksia minun puolesta ja siirrytään seuraavaan. Joo, kiitos. Oli kyllä hyvä esitys. Joo, seuraavana on sitten Tuomas ja Tuomas kertoo meille sähkö- ja automaatioalasta, että ole hyvä Tuomas. Kiitos vaan ja pistetään tuosta tämä esitys ensin jakkoon, niin näette sen siellä. Eli nyt pitäisi ilmeisesti näkyä teille. Joo, kyllä näkyy. Joo, eli minun nimi on Kari, nimen Tuomas ja olen tässä 2,5 vuotta toiminut päätoimisena tuntiopettajana tässä Torniossa sähkö- ja automaatioalalla. Ja tätä sähkö- ja automaatioalan opetusta meillä järjestetään Lappialla Torniossa, Kemissä ja Muoniossa. Muoniossa ei tosiaan ei kouluta automaatioasentajia, vaan pelkästään sähköasentajia, mutta Torniossa ja Kemissä niin on molemmat sähkö- ja automaatioasentaja koulutukset ja opettajia. 9 kappaletta minun lisäksi, 7 Jyrki, Leinosen Jari, Juustovara Hannu, Kvistin Pertti, Saransalmi Petri, Kaarivara Toni, Kirjakainen Kirsi ja Alajärvi Tapaan. Ja opiskelijamäärä on noin 200 kaiken kaikkiaan. Ja tämä esitys nyt on tästä sähkö- ja automaatioalan perustutkinnosta tarkemmin. Muita koulutuksiahan on tämä sähkö- ja automaatioalan ammattitutkinto ja sitten tuohon energia-alan ammattitutkintoon liittyen tämä sähköverkkoasentajan ammattitutkinto. Näiden lisäksi hän tietenkin järjestetään korttikoulutuksia, työturvakorttikoulutusta, sähkötyöturvallisuuskorttikoulutusta, tulityökorttia ja ensiapukorttikoulutusta. Ja tässä on sitten esityksessä näitä kuviakin aina joka sivulta, niin voidaan katsoa vähän. Tässä on esimerkiksi tämmöinen moottorikytkentä, missä opiskelijat tekee harjoituksia. Tuossa voidaan tehdä suoraa käynnistystä, suunnanvaihtokytkentää, taajuusmuuttajakäyttöä. Sitten lähemmin tähän sähkö- ja automaatioalan perustutkintoon, niin tosiaan opiskelijat voivat valmistua sähköasentajaksi tai automaatioasentajaksi, tai sitten he voivat valmistua näin molempiin, eli sähköasentaja ja automaatioasentaja. Paperit saa, kun valmistuu. Riippuu vähän näistä valinnoista, mitä tehdään. Ja opintosisältöjä, niin tähän sähkö- ja automaatioalan tutkintoon niin pakollisena käydään tämä sähkö- ja automaatioalalla toimiminen, 30 osaamispistettä ja sitten pien- ja pienoisjännite sähköasennukset, 45 osaamispistettä. Meillä suurin osa opiskelijoista käy myöskin tämä prosessiautomaation, joka sitten mahdollistaa sen automaatioasentajan papereittenkin saamiseen.
joka on 45 osaamispistettä, ja sitten käyvät vielä valinnaisena tämä sähkökäyttö ja asennukset 25 osaamispistettä ja YTÖ-opinnot sitten 35 osaamispistettä. Toki jos haluaa vain sähköasentajaksi sähköasentajan paperit, niin sitten voi tuon prosessiautomaation tilalle, kuten yksikin oppisopimuksella perustutkintoa käyvä opiskelija niin valitti, sitten sähköverkkoasennukset 45 osaamispistettä ja saa sitä kautta sitten se 180 osaamispistettä kokonaisosaamispistemääräksi. Ja tässä on kuvassa tämmöinen kaapelijakokaappi. Opiskelija on todennäköisesti tämän työn tehnyt työelämässä oppimassa ja sähköverkkoyhtiölle. Ja tässä on tämmöinen kaapelijakokaappi ja kuvassa näkyy jonovarokekytkin, missä on sitten kahvasulakkeet. Ja sitä käyttö sitten syötetään esimerkiksi omakotitalon tai kiinteistön pääkeskukseen, mittakeskukseen. Ja opinnot kestää noin 2,5-3 vuotta ja viimeisen vuoden opiskelevat tai silloin viimeisenä vuoden aikana käydään nämä työelämässä oppimisjaksot. Eli ne käydään koulutussopimuksella tai oppisopimuksella ja sen takia ne käydään viimeisenä vuotena, koska tuonne teollisuuteen ei välttämättä päästetä, jos ei ole täysikäinen, eli täyttänyt 18 vuotta. Ja sen vuoksi ne on sijoitettu myöskin sinne opintojen loppuvaiheeseen nämä työelämässä oppimisjaksot. Ja opetuksessa käydään sähkötekniikan teoriaa ja asennusharjoituksia koululla ja sitten käytännön sähkö- ja automaatioasennukset työpaikoilla. Ja tässä kuvassa on esitetty tämmöinen kaapelijatkos. Tämäkin on varmaan sähköverkkoyhtiön töissä tehty. Opiskelijan tekemä. Ja opinnothan lähtee käyntiin tuolla pakollisella tutkinnon osalla, eli ensimmäisenä vuonna käydään tämä sähkö- ja automaatioalalla toimiminen tutkinnon osa. Siihen kuuluu tasa- ja vaihtosähköteoriaa, mittauksia, työvälineiden käyttöä, yksinkertaisemmat asennukset. Tässä kuvassa on esitettykin tuommoinen asennusharjoitus tuommoiselle asennuslevylle tehty, missä on sitten jakorasioita ja koerasioita ja sinne tehdään sitten esimerkiksi valaistuksen ohjausta ja pistorasiakytkentöjä. Ja nämä oppimisympäristöt sitten, niin tässä on kuvattu vähän niitä, että no turvallisuushan on niin kuin tärkeää alalla kuin alalla, mutta siitähän pidetään huoli täällä sähkö- ja automaatioalallakin, niin tässä on esitetty vähän, tuossa on tuommoiset, että mitä pitää olla tietyissä työtiloissa näitä turvallisuuskäytänteitä, että siellä on turvakengät, kypärät, suojalasit, kuulosuojaimet. Ja tässä on sitten muuten tässä kuvassa esitetty tuonne prosessiautomaatio-opintoihin liittyvä oppimisympäristöä. Siellähän tehdään esimerkiksi tämmöistä vesiprosessin valvontaa, siellä on mittauksia ja ohjauksia siihen liittyen. Ja sinne liittyy myös pneumatiikkaa, sähköisiä ohjauksia. Pääsköhän tuo jo Indian yli? Ei. Ja opiskelijaksi niin on hyvä olla tietenkin kiinnostusta alaa kohtaan ja käsillä tekemisen taitoja
tai ainakin halua oppia, ja huolellisuutta ja matematiikan ja loogisen päättelyosaamista on, tai osaamisesta on myöskin hyötyä. Ja tietenkin se, että on halu oppia, ja on tärkeintä. Ja tässä kuvassa on sitten taas tämmöinen moottorikäytöesitys, eli siinä on pehmokäynnistimellä ohjattu moottorikäyttö. Tuon pehmokäynnistimellä saadaan sitten sitä käynnistysvirtaa pienennettyä. Ja työpaikat, mitkä työllistääkö täältä, valmistuu sitten sähkö- tai automaatioasentajaksi, niin sähköalan yritykset, automaatioalan yritykset, teollisuus, sitten tietenkin verkkoyhtiöt, kunnat ja kaupungit työllistää myöskin hyvin, tai sitten voi lähteä jatko-opiskelemaan automaatiotekniikan insinööriksi tai sähkövoimatekniikan insinööriksi tai muihin jatko-opintoihin. Tässä on kuvassa taas esitetty noita moottorikytkentöjä, eli siellä on se pehmokäynnistys ja sitten tuollainen suora käynnistys moottorille. Ja sitten tuossa yhdessä kuvassa on kiinteistöasennuksiin liittyen tuollainen ryhmäkeskus kuvattu, missä opiskelijat sitten tekee asennusharjoituksia. Ja tyypillinen työpäivä, niin siinä käydään teoriaosuutta ja sitten työtehtävien ohjeistusta. Sitten suoritetaan käytännön työtehtävät ja viimeiseksi niin dokumentointi ja palaute harjoituksista. Ja tässä kuvassa on taas tuota prosessiautomaatiosta niin tuommoinen ohjelmoitava logiikka, millä sitten opiskelijat siellä tekevät erinäisiä harjoituksia. Ja tässä olisi tämä minun esitys. Tietenkin voisi vielä kertoa, että työllisyystilanne on ainakin tällä hetkellä sähkö- ja automaatioalalta valmistuvilla hyvää, että viime vuonnakin niin tietyt yritykset kyseli, että onko valmistuvia opiskelijoita, että olisi paikkoja niin kuin auki ja hakuusessa, ja suurin osa pääsikin töihin valmistumisen jälkeen. No, kiitoksia. Joo, kiitos Tuomas tosi hyvästä esittelystä. Oli kattavasti tämä ala tässä. Semmoinen kysymys heräsi itsellä, että onko teillä niin kuin semmoisia tutkinnon osia, voiko suorittaa, niin kuin esimerkiksi tuolla Markku kertoi siitä panostajan koulutuksesta, niin onko sähkö- ja automaatioalalla vastaavanlaisia? On tietenkin, että voi käydä niin kuin osatutkintona johonkin, jos joku työnantaja esimerkiksi haluaa, niin niitä on niitä räätälöityjä kokonaisuuksia sitten, mitä pystytään tarjoamaan. Joo. Myöskin. Hyvä. Joo, no olisiko siellä herännyt muita kysymyksiä toisilla? Hiljasta vaikuttaa olevan, elikkä kiitos tosi paljon vielä Markku ja Tuomas näistä esittelyistä. Ja tästä tulee tallenne sitten tänne Teams-linkin kautta, pääsee sitä katsomaan nähtävissä myöhemminkin. Ja ensi viikon tiistaina on vuorossa johtamiskoulutuksen ja talotekniikan esittelyt, että tervetuloa sitten safarille. Ja hyvää päivänjatkoa kaikille. Kiitos.